Lauantain testissä Trattoria Alfredo, Lasagne Bolognese, Swain Pork, Porsche Carne di Carne de Cerdo, Carne di Suino. Elikkä tuttavallisemmin Liiterin Lasagne. Kyllä. Siinähän sitä on. Ja tässä on kilo tätä lasagnea vielä jäi. Olisiko suurin piirtein puolet jäänyt? No vähän enemmän kuin puolet. Kyllä. Ei kun maistelemaan. Siinäpä sitä onkin syömistä tälle päivälle. Kilo lasagne. Tämähän maistuu aivan lasagnelle. Ui, mitenkään venyy. Kuuma. No, hinta oli 3 euroa ja olisiko ollut 3,70. No, pikkusen alle 4 euroa joka tapauksessa. Ja kilohan tässä on syövistä, niin eiköhän masu tulee täyteen. Näin minä voisin kuvitella. Ei tässä oikeastaan mitään moitteen sijaa ole. Ihan tämä lasagnelle maistuu. Tämpästään 4/5. Ihan jees tuote. Entäpä sitten, kun tempastaan padia chili hot sausea, habanero soosia vähän. Ai niin. Kävin tuossa Lidlissä. Oho. Eiköhän sitä ala ruveta olemaan. Liiterissä pyörähdin, niin mä ihan niinku jopa pikkuisen ehkä säikähdin. No ei nyt poista, että säikähdin, mutta siis silleen havahduin. Mä katsoin, että ei jumaleissen, onko tämä todellista? Anthony Bourdain on Kuopiossa Lidlissä käymässä. Siis aivan, siis oli niin samannäköinen kuin Anthony Bourdain. Bourdain, miten se lausutaan. Tämä mies, jolla on niitä omia ruokaohjelmia. Ja kuuluisuus. Mutta ei se nyt ehkä kumminkaan ollut Anthony Bourdain. Mutta oli kyllä niin samannäköinen, että ei mitään rajaa. Kylläkään meillä kaikilla on jonkunlainen kaksoisolento jossain päin maailmaa. Tai joillain ainakin, en tiedä. No niin. Nyt alkaa ruveta rokki soimaan ja bileet olemaan kielen päällä.
Mutta tämmöinen testi tähän kohtuullisen komeaan lauantai-päivään. Välillä aurinko paistaa, tällä hetkellä ei paista, tuuleksii aika railakkaasti. Ja televisiossa on menossa Ranska-Suomi-peli. Ensimmäinen erä juuri päättyi. 0-0 lukemiin. Ja näin ikkäästi. Tällä erää näihin lasagnemaisiin kuviin ja tunnelmiin. Moi moi!